Se on Juho Mäsiintuulilta, terve! Tässä videossa käydään läpi, mikä on hitsaussimulaattori, joka käyttää lisättyä todellisuutta hyväksi tehdäkseen hitsausharjoituksesta todentuntusta. Tässä pöydällä mulla on kaikki tarvikkeet ja kamppeet, mitä tähän kokonaisuuteen sisältyy ja mistä se koostuu, niin käydään ne läpi ja videon loppupuolella katsotaan sitten, että mitä se lisätty todellisuus oikeasti on. Kaikkihan lähtee siitä, meillä täytyy olla hitsausvirtalähe. Ja niin kuin näette tässä tämä Soldamatikin simulaattorin, niin tämä on ihan lähes samankokoinen kuin normaalit hitsausvirtalähteet ja kaikki samat periaatteet täyttyy tässäkin. Niin meillä on käyttöpaneeli, meillä on erilaisia säätimiä, mistä voidaan säätää parametreja ja kaikki tapahtuu hyvin samalla tapaa kuin oikeassakin virtalähteessä. Sen lisäksi siihen on kytketty hitsausmaski. Palataan tähän vähän myöhemmin tuossa videolla. Tärkeää on totta kai ymmärtää, että hitsausprosesseja on useita erilaisia. Ja nyt, jos me katsotaan näitä meidän polttimia, niin tässä on hyvä esimerkki Mic-Mac-polttimesta. Eli idea on tässä se, että täällä on normaali euroliitin, vastakappale löytyy tuolta, ja poltin kytketään käytännössä euroliittimen kautta käyttöön. Ja esimerkiksi tämä Mic-Mac-poltin on Apicor-Pintzelin valmistama ihan teollisuustason poltin, ja ainut mikä muuttuu niin on tämä kaasuholkin näkö. Se on ainut eroavaisuus siihen todellisuuteen. Ja näillä QR-koodeilla se liittyy tuohon lisätyn todellisuuden teknologiaan, sillä me saadaan se kaasuholkki mallinnettua todenmukaisesti tuonne simulaatioon. Mutta paino, painikkeet, jäykkyydet, kaikki on ihan vastaavaa todellisuutta, jotta se hitsari oppii todentuntuisesti sen tilanteen. Lisäksi meiltä löytyy TIG-poltin, joka on ihan sama periaate säädettävällä kaulalla, painikkeella. Ja tähän saa totta kai myös lisävarusteena polkimen, jos haluaa. Ja TIGiin liittyy totta kai lisäainelanka, eli tästä näette lisäaineen. Ja täälläkin sama homma, että ainut ero periaatteessa siihen normilisäaineeseen on se, että täällä on QR-koodit, jolla me saadaan sitten se sulan dippaaminen simuloitua siellä simulaatioympäristössä. Sitten totta kai viimeisimpänä on peruspuikko ja puikon pidin. Tässäkin ihan perus teollisuustason puikon pidin, josta ainut ero on se, että tänne sisälle on rakennettu vetomoottorit. Eli silloin kun me hitsataan puikolla, niin puikkohan lyhenee hitsatessa. Näiden vetomoottoreiden avulla se simulaattori pystyy simuloimaan sen lyhentymisen ja sitä kautta hitsari joutuu harjoittelemaan sen hitsausasennon ihan normaalisti ja ottamaan huomioon kaikki asiat siinä. Sitten totta kai yksi tärkeä on kappaleet. Tässä näette näitä peruskappaleita ja asentoteline kappaleille. Näillä peruskappaleilla me voidaan simuloida perinteiset hitsaustilanteet eri materiaaleilla, eri vahvuuksilla ja eri asennoissa. Eli niin kuin tässä esimerkiksi meillä on asentoteline, me voidaan laittaa tämä kappale eri asentoihin tai mikä vaan kappale eri asentoihin ja harjoitella sitä asentohitsausta. Tässä Soldamaticissa on yksi ainutlaatuinen kokonaisuus ja se on se, että tämän käyttö ei rajoitu pelkästään näihin peruskappaleihin, vaan me voidaan tuoda tuonne simulaattoriin erilaisia teollisuustason kappaleita. Eli tässä näette yhden esimerkkikappaleen, mistä meillä löytyy monenlaista erilaista hitsausta, hitsausjärjestystä, ja tälle voidaan tehdä vaikka oma VPS-ohjeistus, jolla hitsari pystyy harjoittelemaan sitä, millä tavalla se hitsaus pitää oikeasti tehdä. Ja meiltä löytyy näitä peruskappaleita eri teollisuuden aloille, mutta joissakin yrityksissä voi olla, että käytetään omia hitsauskokeita tai omia harjoituskappaleita, niin me voidaan mallintaa tänne simulaattoriympäristöön ne kappaleet niin kuin halutaan. Eli käytännössä tämä mahdollistaa vaikka omien kappaleiden tuomisen simulaatioympäristöön. Mutta nyt viimeisimpänä oikeastaan näyttää sitten, mitä se lisätty todellisuus tarkoittaa. Eli nyt kun mä pistän maskin päähän, ihan normaalisti. Maski on ihan täysin normaali hitsausmaski samoilla toiminnoilla ja ainut ero on se, että multa löytyy silmien eestä käytännössä tuommoinen AR-näyttö, jolle mulle tulee se lisätty todellisuus. Eli nyt kun mä pistän maskin päähän, niin mä näen täällä ihan kaikki samalla tavalla ja mä oon tässä samassa meidän demo-ympäristössä niin kuin normaalistikin, eli mikään ei muutu. Mutta siinä vaiheessa mä otan kappaleen
ja pistän täältä AR:n päälle, niin mä voin katsoa sitä kappaletta. Ja tämä muuttaa sitten sen kappaleen nyt käytännössä lisätyn todellisuuden avulla mun hitsauskappaleeksi. Ja niin kuin näette, niin mä voin tähän kappaleeseen normaalisti niin kuin kääntää ja vääntää ja katsoa eri asennoista sitä ja pyrkiä niin kuin näkemään sitä, että miltä se hitsaustapahtuma näyttää ja miten se lisätty todellisuus toimii. Ja jos mä haluan, niin mä voin ottaa hitsauskypärän pois päältä, säätää parametreja kesken hitsauksen ja jatkaa sen jälkeen sitten normaalisti. Eli niin kuin näette, niin lisätty todellisuus reagoi aika mukavasti tuohon ja on hyvin reaktiivinen ja jälleen kerran me ollaan tässä oikeassa ympäristössä, niin kuin oikeastikin hitsausharjoituksessa. Siinäpä oikeastaan tämä hitsaussimulaattorin peruskokonaisuus, mistä se koostuu, mitä on lisätty todellisuus ja näin päin pois. Ei muuta kuin seuraavaksi me otetaan hanskat kätteen ja aletaan oikeasti hitsaamaan. Ja seuraavalta videolta näet sitten sen, mitä se hitsaaminen tuolla lisätyssä todellisuudessa on, mitä se mahdollistaa ja minkälaista analyysiä se antaa meikäläisen hitsaamisesta. Ei muuta kuin nähdään seuraavalla videolla.